My bitch got a body like Alba. What up, dog? I'm the alpha. So you better watch out, bro. Mä oon Laurin kanssa tultu läheisemmäksi vasta viime aikoina. Ennen me vaan tapeltiin ja oltiin silleen niinku toisten kiuksissa kiinni. Nyrkit pelissä. Nyt vasta vähän kanssa ollaan vasta tutustuttu silleen paremmin omaan broidiin. Ja ainoa mitä mä haluan sanoa silleen, että pidä helvetin hyvä vuosi, älä nussi liikaa ihmisiä. Ja varsinkaan host-perheen muija, host-siskoja älä. Ja pidä hyvä vuosi. Me tullaan moikkaa sua sinne jossain vaiheessa. Pidä hyvä vuosi. Opiskele hyvin ja käy koulua. Älä lintsaa. Tee läksyjä. Heippa! Okei, Lauri. Kiitos tästä vuodesta. Lauri, mä oon pakko sanoa tää sulle. Mä vihaan sua ja samaan aikaan mä rakastan. Mutta sä oot tehnyt mun tosi suuren vaikutuksen tämän vuoden aikana. Me ollaan tunnettu vuosi, mutta kuitenkin. Me ollaan nähty paljon ja vähän sä oot tullut ihan vitu ärsyttävä, vähän sä oot tullut vitu mukaan. Mä vihasin sua yhdessä vaiheessa, olisiko helmikuun maaliskuun aikana. Ja tälläkin hetkellä vihaa, mutta samaan aikaan rakastan. Tää on tosi hyvä. Se on anteeksi tämä homoilu tällä hetkellä näin. Kuulostaa vitun tyhmältä, mutta pidä helvetin hauskaa välivuosi siellä Amerikassa. Mä rupeen kohti itkemään vielä. Niin, ja mitä voisin nyt sanoa tähän loppuun? Tikku takoi. Давай, до свидания, дорогой Lauri. Elikkä Lauri on mun mielestä henkilönä tosi ystävällinen ja hyväsydäminen ihminen. Mut sekä ei aina ollut näin, että alkuun mä en tykännyt Laurista yhtään. Alkuun musta tuntui, että tää on vähän tämmönen ylimielinen äijä, luulee itsestään liikoi. Sitten kun me tutustuttiin, niin Lauri oikeesti yllättävänkin mukava ihminen, mutta se osaa myös olla aika kusipää ajoittain ja suhteellisen useinkin. Mut silti Lauri on mun hyvä ystävä. Mun täytyy sanoa, että mä arvostan Lauria. Mä tykkään siitä, että se tekee asioita useasti. Välillä se puhuu kans liikaa. Silti sillä on faktoja ja sillä on niinku näyttöä niiden puheiden taakse. Ja mä arvostan Lauria. Ja täytyy sanoa, että tulee varmaan olla vähän erilaista vuosi ilman Lauria. Hyvä kaveri pitkään pois. Mut sit on taas kiva nähdä vuoden jälkeen. Jaksaa ehkä Lauriinkin pidempään. Ei mulla muuta. Elikkä mitä mä haluan tässä videossa sanoa on se, että mun mielestä on tosi mahtavaa, että Lauri pääsee lähteä tonne vaihtoon. Että se avaa sille tosi paljon uusia ovia ja antaa hienoja kokemuksia sille siellä. Mä uskon, että Lauri tulee tekemään kaikkea aivan mahtavaa ja siistiä. Ja mä oon itse tosi kateellinen Laurille tosta. Mä itekin olisin ehkä halunnut lähteä vaihtoon. Ainoa mikä mulla oli siinä on se, että kuitenkin vuosi pois Suomesta, kaikesta mikä on tuttu ja turvallista ja tälleen. Mä annan Laurille kunniaakin siitä, että se uskaltaa lähteä tollas tekemään. Ja no niin kuin tosta varmaan käy vähän ilmi, niin siinä on mun mielestä ainakin niin kuin paljon negatiivisia ja positiivisia puolia. Negatiivisia puolia on esimerkiksi myös se, että kavereita tulee lähteä tosi paljon, mutta siitäkin voi olla kahta mieltä, että onko se negatiivinen vai positiivinen asia, koska positiivistahan siinä on se esimerkiksi vaan, että he hyvät ystävät sit jää jäljelle. Ja mä itse pidän Lauria mun ystävänä, mä aion itse pitää Lauria yhteyttä ja todellakin nähdä sitä sit, kun se tulee takaisin tälleen. Ja mä toivon, että Lauri tulee vaan pitää siellä tosi hauskaa, tekee kaikkea siistiä, pitää hauskaa NS uudessa elämässä, koska siellä ei ole kuitenkaan, niin kuin mä sanoin, niin mitään tuttua ja turvallista. Pääsee olemaan ihan eri ihminen siellä. Ei tuu muut mieleen. Joo,
muistan, että mä tapasin Lauri ensimmäisen kerran. Mä oon takapihalla päin foodista mun broidin kanssa ja sit Lauri Faija heitti sen sinne vähän niinku juttelee ja tutustuu uusiin ihmisiin. Siinä me sitten jauhettiin Laurin kanssa, me päättiin foodista, meillä on ihan sika hauskaa ja myöhemmin me oltiin samassa tarhassa, samassa ala-asteen, vietettiin ala-asteella paljon aikaa. Me mentiin ihan sika usein melppää säbää siihen pihalle, kun siinä oli hyvät maalit. Ja sit me ei oltu välillä niinku hirveästi nähty tai silleen, mutta me oltiin aina väleissä, me juteltiin niinku somen kautta tai Snapilla tai muulla Facebookilla. Silti me oltiin aina sika hyvissä väleissä sit kun me nähtiin myöhemmin. Ja Laurin kanssa on oikeesti sika hauskaa, et mä en kaipaa sitä sit kun lähtee tonne jenkkeihin. Moi Lauri! Sori mä oon just herännyt, kävi suihkuskin. Mut hei kuuntele, sä meet nyt sinne jenkkeihin vaihtoon, niin ota kaikki ilo irti siitä. Usko mua, sun ulkonäöllä kyllä siellä saat muijia ja etenkin kun sä oot semmonen vähän charmikas poika ja niin poispäin. Ja ylipäätänsä kyllä ne vaihto-oppilaat on aina niin haluttui. Mut hei kuuntele, oikeesti ota kaikki ilo irti. Sä koet tän kerran elämässä, man. Kerran elämässä. Ota kaikki ilo irti. Ja sit kun sä tuut sieltä, pidetään kunnolla hauskaa. Mä oon pahoillani, että mä en tänään päässyt moikkaa sua. Mut mun pitää auttaa mutsia vähän kaikessa sun muut ja jouduin omatkin menot peruuttaa. Mut hei, oikeesti. I love you man. Take care. Mun tulee ikävä, mut koodaillaan joka päivä. Okei? Okay? Pidä hauskaa. Ja biletä ihan saatanasti! No niin, eli Lauri on lähes nyt jenkkeihin. Valitettavasti. Harmi paikka. Me ehdittiin tutustua tänä kesän tosi hyvin. Pidettiin paljon enemmän aikaa esimerkiksi tänä kesänä kuin viime talvena nähtiin. Me ollaan tunnettu varmaan 2 vuotta jo, mutta tänä kesänä me alettiin vasta hengailee kunnolla. Meillä oli FIFA-iltoi, Lauri oli haksulyöt, totta kai Pokemonia. Pokemoni koko yö. Sitten niinku, tässä jäi eniten harmittaa se, vaikka ei ole tuntenut Lauria kauan, että se on niin lojaali äijä, reilu, aina laittamassa viestin perään XD. Se on vaan aina hymyilemässä. Se hyväksyy kaikki ihmiset. Paitsi se on tärkeet. Vain sä tiedät, Lauri. Se on vaan niin ihmeellistä. Ei muuta kuin hyvää matkaa ja pidä hauskaa vuoden päästä näin. Kasva mieheksi ja treenaa FIFA. Okei. Mä voin sanoa, että Lauri on ihminen, josta on tullut mulle tosi läheinen ystävä. Mä oon ihminen, joka ei päästä hirveän helposti ihmisiä lähelle, mutta kun mä tutustuin Lauriin, musta tuntui, että mä olin jo tuntenut sen pitkään. Te voitte miettiä, minkälainen frendi olisi lähtenyt teidän kanssa Weekend-festivaaleilta sairaalaan. No mulla on sellainen ystävä ja se on Lauri. Mun mielestä hienoja piirteitä Laurissa on ne, että se osaa aina olla positiivinen ja kun se kohtaa ongelman, niin se ei kierrä sitä, vaan menee sen yli. Mun mielestä myös on ollut hienoa, kun mä oon saanut tutustua Lauriin, että siitä on paljastunut paljon uusia piirteitä ja sellaisia yllätyksiä. Yksi päivä se soitti mulle ja sanoi, että mä lähden itse asiassa vaihtoon. Että oli vähän tällainen extempore idea, mutta mä aion oikeesti lähteä. Se on oikeesti lähdössä. Ja mä arvostan ihmisiä, jotka ei vaan puhu, vaan myös toteuttaa unelmia. Lauri, ihan aluksi. Mua tulee sua ikävä. Tää vuosi on ollut mitä ihmeellisimpää aikaa. Tosi klisee asia sanoa, mutta se on totta. Musta tuntuu, että me ollaan koettu aika paljon asioita yhdessä. Musta tuntuu, että meillä ei ollut aikaa nyt kokea tarpeeksi. Se me muutetaan, kun sä tulet takas. Lauri on mulle kuin Gäisi-pankki. Se on mulle kuin hyvin rakas ystävä. Se on mulle kuin kultaa. Se on mulle kuin
ei menetettävissä. Mä toivon, että sä tulet pitää helvetin hauskaa Amerikassa. Tapaa uusia ihmisiä, hanki kontakteja. Ja sit tuu vittu äkkiä takas, ennen kuin meillä tulee ikävä. Das vidania, Lauri. Tää Lauri on varmaan merkittävin henkilö, kenen mä oon tavannut yläasteelta. No varmaan kuin elämässä, kun se on yläasteelta, ala-asteelta ei se mitään merkittävää. Lauri on ollut niin hyvä ystävä, se on auttanut riidoissa, aina kun on ollut vaikeeta, se on aina auttanut mua. Aina kaikki nämä surset hetket, me aina pelleillään todella paljon, aina surset hetket mitä meillä on ollut, ne on aina vaikuttaneet meihin, jos se pysyy meidän menneisyydessä. Lauri, se on vitun hyvä ihminen. Se on vitun hyvä ihminen ja tosi lämminsydäminen. Mä en pysty kuvailla, kuin hyvä frendi se on ollut mulle. Se on auttanut mua niin paljon kaikessa. Ja siis kirjaimisesti kaikessa se on auttanut mua. Se on... Tää Lauri on oikeasti välittänyt musta kaverina. Mulla on ollut paljon kavereita yläasteelta, ketkä on nyt mennyt pois. Mut Lauri on pysynyt munkaan. Se on auttanut mua ja kaikessa niistä. Ja tää... Mä vaan sanoin, että mulla on tulee vittumoinen ikävä Laurille ja niin edespäin. Mä vaan sanoin, että toivottavasti aika menee nopeasti ja mä pääsen näkemään Lauria uudelleen. Mä rakastan Lauria, tulee ikävää, se on tosi hyvä ystävä ja tulee pysymäänkin. Se koko vaihtovuosi, kun se menee, ei se haittaa mua. Jotkut ystävät menee, mutta mä aina tulen jäämään Laurille. Mä tulen aina pitää se puolta. Tulee minkälaista riitaa vaan, mä aina pysyn sen kanssa. Se on tosi hyvä ystävä. Kuvaat sä jo? Okei. No ekas mä haluan sanoa sulle Lauri, että mulla tulee sua ihan hirveä ikävä. Ja mä pystyn.